Moi! Me pelataan täällä Aliasta silleen, että kun me selitetään sanoja, niin me voidaan ottaa tää tällainen villikortti, jonka takia meidän sit pitää tehdä se asia, mitä siinä kortissa lukee samalla, kun me selitetään. Ja meillä on minuutti aikaa selittää meidän kortista kaikki jutut läpi, ja koko ajan pitää tehdä sitä asiaa, mikä tässä kortissa käskettiin. Ja mä voin vaikka aloittaa. Okei, tää on semmonen juttu, kun täällä päässä on semmonen, tiedätkö, semmonen... Aivot. Näkoliittaus. Joo, hyvä. Okei. Ratikka. Pään ympärille silleen. Panta. Mis niinku tolle... Että niinku laitetaan... Skrrr skrrr! Aika loppu. Tota... Pulti. Mun villikortti pulti oli se, että pitää aivasta. Joo, jotenkin tajusin. Joo. Sitten se olis Eichenstoffelin vuoro. Eichenstoffel. N. Y. T. NÄT! Pani on selkainen. Komea. Komea ihminen. Pani. Jos on ilman vaatteita, on... Alaston. Totta. Alasti. Se on jalas. Anin vaatteet ovat tällaisia. Swaggereita. Komeet. Hienoja. Hienoja. Joo. Oikein. Seuraavaksi on joku aihe, millä voi tämä koko osa. Torso. Keho. Keho. Oikein. Oi, koko kortti meni. Ei meni koko kortti. Jaa. Arvoitteko mikä mun villi? Tässä lukee Timerdone. Se oli sun pitää sammaltaan. Puhua monotonisesti. Se oli, no se yritti olla robotti aina, mutta en osaa tehdä niin monotonisesti. Minä olin tuon. Okei. N, Y, T. Nyt. N, Y, T, nyt. Skarsha. Okei. Näin. Tää niinku... lingo. Viittomakieli. Joo. Kun sä oot silleen all over the place, sä oot niinku sekaan. Joo, mut ei vähän niinku. Se on silleen, ei silleen, ei silleen. Se oli villi. Mä en huomannut mitään tavallisesta eroa vaan susta. Itekään. Oliks sulla mikään villi? Siis siellä vaan lukee, että ole Ani. Ai, tässä lukee, että selittäjä hakkaa rintaansa ja huutaa kuin Tartsan jokaisen oikean arvauksen jälkeen. Nice. Ja Tartsanhan huutaa tälle, skamili skamili huaa! What? Ähjääni juttu, joka tulee silleen metalliin silleen, niin kuin, että jos on hapenkaa kosketuksista oli pitkä. Ruhuase! Ja sit tää on semmonen, että jos kahden tyypillä on niinku biiffiä, niin sit se tilanne on niinku silleen, että on vähän silleen, niinku, eikö tiedä, että niinku silleen, no semmoista kinaa, vähän niinku kinalle semmonen, niinku, tiedätkö, synonyymi. Riita! Riidoissa! Riidellä. Mut se on niinku se itse se sana niinku silleen, mut sit se niinku, että et on sellainen. Riitainen! Riitaisuus! Ei, riitai... Riittava. Jos joku asia on... Riitaisa! Joo. No niin, tota päästiin. Ne ei mennyt kovin hyvin. Menipäs. Sun pitää tarkastella positiivisia puolia. Mun villikortti oli hymyillä leveästi. No oliko leveä? Come on, idiot! Okei, okay, seuraavaksi mun vuoro. Sitten kalalla on semmonen tämmönen. Pyrstö. Evä. Joo. Hämeli, hämeli! Hämeli, hämeli! Timerdone. Ja villikortti oli se, että mun piti sanoa teet D-nä. Peikki. Ja niinku... täällä mesta, missä voi niinku asua. Ja niinku, että lokkoti. Huoneisto, kerro sä lokku. Huoneisto. Joo. Ja saa niinku, mä saan sen saa, missä on mun kirja. Ja saa niinku, siellä saa vinkkejä, siellä saa neuvoja. Ja saa... Neuvokirja. Ei. Silleen niinku... Neuvokirja! Vähän niinku rumpuja. Miltä aina loppu, joo! Ohjekirja. Ohje. Okei, tää on semmonen juttu, että kun sä meet semmoseen paikkaan, missä tulee puita, sit siellä on semmonen... Metsä! Ja sit tää on semmonen juttu, kun tietysti joku tyyppi on silleen se juttu, mitä sä käy, kun sä synnyt, se alkaa, sit kun sä kuolet, siellä on puu. Elävä. Joo, sit kun on semmonen juttu, semmonen niinku, jota tekee usein. Toista. Niin kuin semmoinen, että kun sitä tekee paljon, niin siitä tulee vähän niin kuin rutiini. Elävä rutiini. Niin paljon simppelimpi sana, arkisana rutiinille. Elämä. Niin kuin, tiedätkö, että sanotaan, että se on täällä päin, että tehdään näin. Että niin kuin, että se on niin normaali. Kulttuuri, tietysti. Niin. Paikallinen. Jos sä teet jotain juttua Mikki rutiinille.
voi piti selittää matalalla äänellä, kun niin kuulitte varmaan. Semmonen, kun mennään tälleen. Kompastua. Joo. Ei lehmä, vaan se toinen iso eläin. Härkä. Sonni. Ei, vaan se toinen iso eläin. Raksasta. Hevonen. Joo. Se toinen iso eläin. Aika loppu, jee, lukee tossa. Iverdone. Jutun idea oli siis se, että mun piti olla oven toisella puolella selittämässä näitä. Se oli se villikortti. Se oli se hassu meeli. Okei. Mitä mä teen tässä sille, kun housut ei ratkee? Okei. No siis lehmistä tulee tästä maitoa. Utare, tissi! Joo, se eka. Sit jos sä oot niinku taitava jossain, niin sä oot... Hyvä, taitava, ei, lahjakas. Joo. Missä vaan nytte vähän niinku... Pöydän alla. Ei mut niinku... Kaapissa. Maassa. Jos me...